isojen B-raja 5900 pinnaa on Niina Kelolle tekemätön paikka. Miesten satasen alkuerissä ei nähty mitään sen kummempia asioita. Ja tässä ovat sitten kilpailijat, jotka nähdään aikanaan miesten välierissä. Heitä on 16 kappaletta. Ja tuttuja nimiähän sieltä löytyy listalta. Siitä ei pääse minnekään. Ja te näitte Tommi Hartosen suorituksen. Se oli ilahduttava. Se oli hieno suoritus. Ja nyt vain toivotaan, että Tommi tietysti juoksee täällä kaikki kilpailut, jolloin nähdään todellisuudessa, mikä hänen kuntonsa on. Kannattaa myöskin huomioida Ruostekiven lisäksi myös se, että Hannu Hämäläinen on ollut erittäin hyvässä vireessä. Ja hän juoksi myöskin omassa alkuerässään varsin vaivattoman näköisesti 16 parhaan joukkoon. Mutta välierä varmasti on semmoinen ensimmäinen mittari, todellinen mittarista miehille. Kyllä, siinä haetaan sitten jo keskirattoja ja finaalia vähän asetelmia. Kyllä täytyy alkuerien perusteella sanoa, että Tommi oli suhteellisen vakuuttava ja minun silmissä kyllä selkeästi ylitse muiden. Seuraava loppukilpailu tapahtuu radalla. Miehet 10 000 metriä. Mukana kaiken kaikkiaan ilmoittautuneena 22 urheilijaa. Määrää on. Kohta nähdään, mikä on laatu kansallisesti, jos mennään 28 alkaviin aikoihin, niin mennään jo varsin mukavaa kotimaista vauhtia. Tällä kaudella sellaisia miehiä on löytynyt kaiken kaikkiaan 3 kappaletta. Ja tässä on yksi heistä, Joensuun Katajan Matti Räsänen, joka on juossut ennätyksensä Euroopan Cupissa kesäkuun alussa Portugalissa 28.52.32. Ja sitten vierata löytyy Jussi Utriainen, 17-kertainen Kalevan kisojen mitalisti. Ennätys on 6 vuoden takaa, mutta tänä vuonnakin on kulkenut alle 29 minuutin. Ja sitten mielenkiintoinen kaveri, 23-vuotias kenialaissyntyinen Turun urheiluliittoa edustava Luis Korir, joka on 3 kauden ajan juossut jo Suomessa. Hän on juossut alle MM-kisojen B-rajan, ei toki omaa ainakaan vielä edustusoikeutta Suomi-paidassa arvokisoihin, Kalevan kisoihin kylläkin. Koririn tämän kauden tilastonoteuraus on varsin hyvä, 28.07.34. Aika näyttää sitten, saataisiinko hänelle jopa Suomen kansalaisuus. Se lienee se edellytys, jotta saa sitten arvokisojen edustusoikeutta. Juuri näin, ja tuon kansallisen kilpailuoikeuden mukana, mikä oikeuttaa Kalevan kisojen osallistumiseen, sen mukana tulee myöskin edustusoikeus Ruotsi-ottelun Suomen ja Ruotsin keskinäisen sopimuksen perusteella, joten Luis Korir pääsee siellä Suomi-paitaa kantamaan kyllä yllä maaottelussa, ja on varmasti tärkeä lenkki Suomen pistepottia kartutettaessa. Tällä kaudella kaikki ennätykset, 2000 metriä, 3000 metriä, 5000 metriä ja 10 000 metriä, joten hyvä kausi menossa. Hölkkävauhtia lähdetään miesten kympille. Näyttää siltä, että keneltäkään ei erityisesti vetohaluja löydy. Jussi Utriainen on varmasti sitten sellainen kaveri, joka jossakin vaiheessa vauhdinpitoon ryhtyy. Jussihan on viime vuosina juossut ennen kaikkea puoli maratoneja. Ja maratonkin on kulkenut varsin mukavasti tuolla matkalla. Jussi on Suomen kaikkien aikojen tilastokymppi. Maratonilla nimenomaan tämä kaveri tässä, Lahden ahkeran urheilija. 2.13.10 on maratonin noteraus häneltä. Ja kymppitonnin ennätys siis 28.50.20 vuodelta 2003. Leppoisaa on alkuvauhti. On todella leppoisaa, ja tietysti olisi voinut olettaa jopa niin, että Luis Korir olisi tässä lähtenyt tekemään juoksua, koska hän on kuitenkin lähes minuutin tilastoissa nopeampi kuin seuraavaksi kovimman tilastoajan omaava, mutta hän luottaa siihen, että matkan varrella sitten tehty vauhdin lisäys toimii ihan yhtä hyvin, eikä ole lähtenyt tässä vetojuhdan toimiin, joten mennään kyllä todella rauhallisesti. Voidaan 28 alkavista loppua, josta haaveet heittää kyllä piakkoon, jos ei tässä ruveta vauhtia tekemään. Mutta se pitää muistaa, että Suomen mestaruudesta tässä nyt joka tapauksessa juostaan. Sekin on arvo sinänsä ilman muuta.
Matti Räsänen tällä hetkellä ykköspaikalla ja Jyväskylän kenttäurheilijoiden Miika Takala numero 2 siinä hänen rinnallaan. Kaksi valkopaitaa. Takalalta ei tältä kaudelta löydy tilastoaikaa. Ennätys päälle puolen tunnin 30.11.83. Toinen tummahipiäinen tai yksi tummahipiäinen juoksija tuossa ryhmässä numerolla 13. Shundeo IF:ää edustava OBD Kipkurui, tuttu kaveri suomalaisilta juoksuradoilta hänkin. Hänen ennätyksensä 29.39. Ja sitten sieltä löytyy myös Lahden Ahkeran edustusasussa Josef Tanui, hänen numeronsa 22, ennätys tältä kesältä 38.69. Nyt kärkeen numerolla 19, Viipurin urheilijoiden Anssi Raittila, maraton miehi. Ja jo tässäkin vauhdissa näette, että letka alkaa venyä. Siinä kakkosrataa numero 14 Luis Koriri, joka tilastoaikojen perusteella on tämän matkan ykkössuosikki. Ensimmäinen kilometri 3.08, joten yli 31 minuutin loppuaikaa tähtävää vauhtia. Mennään toistaiseksi. Kuullaan työtä paikalla, viides työntökierros, ja siellä Robert Häggblom, kaksi edellistä Suomen mestaruutta voittanut Vaasa ISM-mies. Tällä hetkellä vasta kolmantena tuloksella 17.66, ja kuullaan lipsahdellut milloin minnekin. Ja nyt se tulee sitten sinne 17.70 paikkeille, ei tässä juurikaan muutosta ole. Tuomo Tihinen johtaa 18.47, Seppo Kujala, Kajaanin kipinä 18.21, ja Robert Häggblom, joka tällä kaudella on työntänyt 18.77, työntää nyt sitten tämän viidennen kierroksen työntönsä, eikä pysty uhkaamaan kakkospaikkaa, eikä taida paljon tulostaankaan paranella, se jää sentin hänen parhaastaan, 17.66 edelleenkin Häggblomin paras. Kuulan työnnössä edelleen viidettä työntökierrosta Seppo Kujala kilpailun kakkosena, kauden tilastokärki pysyy ringissä ja nyt tulee ihan hyvän näköinen työntö, mutta Tihisen kärkityöntö on siis 18.47, eikä taida aivan siihen riittää Kujalan viidennen kierroksen työntö. Hän on siis kakkosena tuloksella 18.21, 18.01 ja järjestyskärjessä ei näin ollen muutu Tihinen, Kujala, Häggblom. Viidennen työntökierroksen tulee päättämään kilpailun johtava Oulun Pyrinön Tuomo Tihinen. Ei SM-mitalia aikaisemmilta vuosilta. Nyt on sitten ehkäpä mestaruus jopa tulossa. Ja jos se tällaisella tuloksella tulee, niin sitä täytyy mennäkin jo 60-luvun puoleen väliin, kun Matti Yrjölä voitti edellisen kerran näillä tuloksilla Suomen mestaruuden. Että niin kauas täytyy hakeutua, mutta ei hakeuduta vielä, vaan annetaan Tihisen työntää tämä viidennen kierroksen työntönsä. Ja sieltä se lähtee. Ja Tihinen on sellaisessa hivenen päälle 18 metriä. Kunnossa 18.47, parhaallaan 18.39 edellisellä kierroksella, ja nyt tämä viidennen kierroksen työntökin kantanee hivenen päälle 18 metriä, mutta ei parannusta, joten ennen viimeistä työntökierrosta Tihinen johtaa, kakkosena Seppo Kujala, kolmantena Robert Häggblom. Ja kun vielä leimataan tämä Tihisen viimeisen viidennen kierroksen työntö, joka on 18.05, niin ennen viimeistä kierrosta homma on paketissa. Kymmenellä tuhannella metrillä on tapahtunut siltä osin ratkaisuja, että etukäteen kovimmat nimet ovat erottuneet muista ja vauhtiakin on tullut selvästi lisää. Luis Korir vetää, siinä on 4000 metrin väliaika 11.48.82. Ja nyt tullaan tuolta 29.20 vauhtia, ja tässä nyt kaikki 4 kilometriä ollut jokainen edellistä nopeampi, joten Luis Korir selvästi lähtee kiilaamaan vauhtia. Ja 4 kilometriä tarvitsi juosta, että porukana tällä hetkellä heikoimmat juostiin kierroksella ylös. Korir vetää, Matti Räsänen numero 21 hänen kannassaan. Ja Jussi Utriainen
hallitseva Suomen mestari. Kolmantena Obed Kipkurui roikkuu vielä ryhmässä mukana. Siinä on ollut tuollainen 1,5 metriä Utriaiseen väliä, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että Kipkurui pysyy hyvin vauhdissa mukana. Täällä on myöskin miesten 20 ollut käynnissä ja tässä tulee 20 Suomen mestari ihan niin kuin viime vuonnakin, Jarkko Kinnunen Jalasjärven Jalas. Kinnunen, joka on ollut tässä kilpailussa tietysti ainoa ennakkosuosikki ja varsinkin sen vuoksi, kun Antti Kempas on loukkaantumisen vuoksi poissa. Kempashan joutui myöskin luopumaan MM-paikastaan ja niinpä se tietää silloin sitä, että Jarkko Kinnuselle tämä menee mukavasti verryttelyn puolelle tämä homma. Kinnunen, joka lähtee siis maailmanmestaruuskilpailuihin 50 kilpailuun. Ja Kinnunenhan siinä näköjään tekee vähän samat kuin Juha Mieto aikanaan Lahdessa. Ainoastaan Kinnuselta puuttuu sukset jalasta. Hän menee ilman suksia kohti saunaa. Ja Suomen mestaruus hänelle on tosiasia. Kinnunen, joka oli Osakassa 10, Pekingissä viime vuonna 15 ja 3 vuotta sitten Euroopan mestaruuskilpailussa 14. Ja on ehdottomasti lähdössä varmasti hakemaan MM Berliinistä kovaa tulosta. Ja se tarkoittaa näin hänen osaltaan 10 parhaan joukkoon sijoittumista. Ja niillä sijoituksilla tietysti, kun puhutaan tästä kestävyysurheilumuodosta, niin se on kova temppu se. Jarkko Kinnunen, Jalasjärven Jalas, toinen Suomen mestaruus peräkkäin Antti Kempakselle. Niitä Suomen mestaruuksia tällä matkalla on kertynyt 3. Kymppi jatkuu entiseen malliin. Korir, Räsänen, Utriainen, Kippurui. Jussi Utriainen siis viime vuonna Suomen mestari, Jyväskylän kenttäurheilijoiden Miika Takala, joka alkukilometrillä hetken aikaa juoksi kärjessä. Räsäsen rinnalla oli viime vuonna 2. ja Henri Manninen SM-pronssilla. Manninen ei tämän vuoden kilpailussa ole mukana. Ja Luis Korir on siis sikäli mielenkiintoinen kaveri, että ei vielä edustusoikeutta arvokisoihin Suomi-paidassa. Kenties tulevaisuudessa 23-vuotias juoksija, joka on siis kympillä pistellyt tänä kesänä alle MM-kisojen B-rajan, joka muuten on 28-12. Mestarille, miltä tuo vauhti tuntui? Kiitos. Vauhti oli tarkoin suunniteltu sillä lailla, että 1-2-8 oli tarkoitus mennä, eli hiukan kovempaa kuin mitä 50 kisavauhtia. Ja se tuntui ihan okolta. Antero Mertaranta epäili, että meni tuossa suoraan saunaan, kun vauhti ei loppunut vielä maalin tullessa. Mihin siinä kiiruhdit? Mä kävin tuolla teltassa taas laktaatit, eli maitohapo lukemat otettiin just sen takia, kun oli tarkoitus mennä tasaisella vauhilla. Ja sitten mä näen, minkälaiset hapot mulla on nyt, kun tää oli oivallinen tilaisuus nyt kun pääs menemään tasaista vauhtia, niin mä haluan nähdä minkälaiset hapot siellä on, ja siitä se taas kertoo lisää sitten info mulle, että mikä on tilanne. Eli kaikki tähtää siis 2 viikon kuluttua Berliinin MM-kisoihin. Missä nyt mennään? Nyt on hyvä tsemppi päällänsä, että kaikki on mennyt tosi hyvin. Että aika luottavaisia fiiliksi on tässä liikenteessä. Startti on tosiaan vielä se 3 viikkoa, niin tässä vielä ehtii ensi viikolla. Nyt on tarkoitus palautua nopeasti ja sitten ensi viikolla ne muutamat valmistavat treenit, mitä mä oon tehnyt aikaisemminkin, niin eiköhän se ole siinä. Se on siinä. Toivotetaan onnea ja onnittelut vielä Suomen mestaruudesta. Kiitos, kiitos. Robert Häggblom, hänen viimeinen työntönsä. Ja tässä sikäli tietysti ollaan nyt tekemässä historiaa, että jos ei Häggblom pysty kärkeen nousemaan, niin Suomeen saadaan aivan uusi nimi kuulantyönnön Suomen mestaruus. Ykköseksi siitä lähtee Häggblomin viimeinen työntö ja karjahdus saattelee kuulan kyllä päälle 18 metrin. Kärkityöntö on se 18.47 Tuomo Tihisellä. Ja aika tiukkaa senttipeliä tässä käydään. Roberthan on työntänyt tällä kaudella 18.77. Ja nyt käydään sitten mielenkiintoista senttipeliä. Tosiaan riittääkö tämä? Vähän vaikuttaisi siltä, että se ei kärkeen riitä. Vaan Vaasa IS:n kaksinkertainen Suomen mestari joutuu tyytymään, niin kuin joutuukin tyytymään tänään 3. tilaan. Hän työntää viimeisellä parhaansa 18.03. Ja tämä tosiaan tietää sitä, että suomalainen kuulahistoria saa jälleen uuden nimen Kalevan kisojen voittoluetteloon. Se on joko Tuomo Tihinen tai Seppo Kujala. Ja aivan tovin kuluttua ratkeaa sitten se, kumpi nimi osuu oikeaan, kumpi miehistä on kuulantyönnön Suomen mestari ensimmäistä kertaa urallaan. Seppo Kujala viime vuonna Tampereella, SM2,
tämän kauden tilasto ykkönen, mutta kuten Ruutu kertoo, tässä kilpailussa 26 sentin erolla. Toisena tällä hetkellä Tuomo Tihinen johtaa edelleen. Olosuhteet ovat varmasti kuulamiehelle aika haastavat. Rinki on liukas, koska sade jatkuu edelleen taukoamatta. Kujalla tällä kaudella 19.10, ennätys vielä 20 senttiä parempi. Ja nyt vaadittaisiin siis 18.48 kärkipaikkaan. Ei tule, se suuntautuu rinkistä selvästi vasemmalle ulos. Ja näin on Suomen mestaruus ratkennut. Seppo Kujala viime vuoden takaan, SM2 ja Oulun Pyrinnön 32-vuotias Tuomo Tihinen ensimmäistä kertaa pitkään jatkuneella kuulla urallaan Suomen mestaruuskisojen mitaleilla ja heti ykköspallilla Suomen mestariksi Kalevan kisojen voittajaksi. Kujala kakkonen, Robert Hägglund kolmas, Kujalalle kaksi rastia ruutuun. Ja näin ollen kakkossia hänen. Tihisellä toki vielä yksi työntö jäljellä. Hän on työntänyt jo kauden parhaansa 18.47 ja oululaisen ennätys on ennen tätä kilpailua 18.99, mutta tietysti kun tässä nyt vain näistä mestaruuksista pelataan, niin se on se kaikkein tärkein asia. Sen on nyt Tihinen täällä itselleen ottanut. Ja vielä hänen viimeinen työntönsä. Seppo Kujala 18.21 kakkosena, Robert Hägglund 18.03 kilpailun kolmosena. Seppo Kujalallahan on tämän kauden kärkitulos Suomessa 19.10. Ja vielä Tihisen viimeinen työntö, eikä sieltä enää sellaista tarvittavaa potkua löydy, mutta tärkeintä on se, mitä on tullut käteen ja mitä tulee käteen tämän kilpailun jälkeen. Suomen mestari Tuomo Tihinen Oulun Pyrintö tuloksella 18.47. Ja varmaan tietysti on se, että tämänkin kilpailun jälkeen jälleen se keskustelu tästä kuulantyönnön tilanteesta. Totta kai se jatkuu. 2000-luvun taitteen jälkeen on lähdetty sitten menemään vähän pohjia kohti ja sieltä pohjakosketuksen jälkeen tietysti ainoastaan yksi tie ylöspäin ja se on näiden nuorten miesten varassa hyvin pitkälle. Tuomo Tihinen vie mestaruuden, mutta tulos on tietysti heikoin 20 vuoteen, joten karua kertomaan sinänsä. Ja ensimmäistä kertaa 18 vuoteen Suomi jää kuulantyönnössä ilman arvokisaedustajaa. Sekin on aika surullista kertoa. Tuomo Tihinen Oulun Pyrintö, Suomen mestari 18.47. Seppo Kujala Kajaanin kipinä, hopeaa 18.21. Robert Hägglund Vaassa IS pronssia 18.03. Kymmenen tuhatta metriä jatkuu ja ratkaisujen aika on jo ollut sikäli, että Luis Korir, joka on kiihdyttänyt vauhtia pikkuhiljaa matkan edetessä, on pudottanut haastajat kannoiltaan. Siinä pari seuraavaa miestä ovat jo kierroksella jääneitä ja sitten tässä tulee numerolla 21. Tällä hetkellä kilpailussa toisena etenevä Matti Räsänen ja viime vuoden Suomen mestari keltapaitaa numero 1 Jussi Utriainen tässä. Hän on kilpailun kolmantena. Edellinen kierros 70 sekuntiin ja sitten kuullaan ennuste siitä, minkälaiseen loppuaikaan mahdollisesti päädytään. Korir on tässä koko ajan pikkuhiljaa hivuttanut vauhtia ylöspäin. Aluksi mentiin 5 kilometriin 2.50 yläpuolella olevia tonneja, nyt muutama viimeinen 2.48 ja se riitti sitten kaikille muille seuraaville. 29 minuutin alitukseen on vielä mahdollisuus. Matti Räsänen, joka tällä hetkellä etenee kilpailussa kakkosena, on myös tällä kaudella ollut ennätysvauhdissa, kuten Mika jo totesikin. Kympillä 28.52, 32 ja vitosella 13.46, 59. Noteeraus tältä kesältä ja molemmat siis ennätyksiä. Ja terävästi kori retenee. Näyttää siltä, että Räsäsen ja Utriaisen paukut voittotaistelun osalta on syöty jo aikoja sitten. Ja Räsäsen kohdalta voidaan vielä todeta paitsi, että ennätyksiä vitonen parantunut 12 sekuntia ja kymppi yli 51 sekuntia, joten ennätyslukuihin on tullut roimia korjauksia. Koririn 8 kilometrin väliaika 23.06,
enteilee sinne 28-50 loppuaikaa. Ja nyt siellä on jo sen verran sitten ruuhkaakin, että Koririlla on hiukan vaikeuksia ohitella kierroksilla jääneitä. Siinä ohitettavana muun muassa numerolla 23 Simo Vannas, monivuotinen Kalevan kisaedustaja aivan terävimmän kärjen takana. Aika vähän on uusia lupauksia tälle matkalle tulossa. Turun Veikkojen 22-vuotias Tuomas Jokinen on tällä kaudella parantanut ennätystään 40 sekuntia. Aikaa 29.11.05. Ja muun muassa leireili pitkään St. Moritzissa yhdessä Jukka Keskisalon kanssa, mutta syystä, jota en tiedä, Jokinen ei tällä hetkellä tähän kisaan kuitenkaan lähtöviivalle ilmestynyt, mutta 40 sekunnin tulosparannus tietysti yhden kauden aikana kertoo siitä, että potentiaalia periaatteessa on. Aika näyttää, kuinka se sitten pystytään ulos mittaamaan. Ehkä hiukan vertailupohjaa myös kympin tilanteeseen tällä hetkellä tuo se, että edellisen kerran Suomen kaikkien aikojen 10 parhaan listalle on noustu vuonna 1991. Silloin Risto Ulmala, tällä hetkellä Jukka Keskisaloa valmentava, arvokisajuoksija aikanaan pisteli niinkin komeasti kuin 27.53, mutta sen jälkeen kymppilistaan ei ole muutoksia tehty. Luis Corrier on aika lähellä nimittäin. Ja itse asiassa sen verran otetaan takaisin, että jos hänet suomalaiseksi luetaan tilastoajoissa, niin hän on tällä kaudella tullut juuri kymppisijalle Håkan Spiikin edelle yhdellä sekunnilla. Siihen tuo tilastoaika 28.07.34 oikeuttaa, mutta ehkä häntä nyt ei ihan vielä tällä hetkellä voida, vaikka Kalevan kisojen edustusoikeus Turun Urheiluliiton miehellä onkin, niin Suomen kaikkien aikojen top 10-listalle nostaa. Tehdään se sitten, kun hän saa Suomen kansalaisuuden aikanaan, jos näin tulee käymään, ja kellottelee sitten tällaisia aikoja. Joka tapauksessa Kalevan kisojen voittoon Suomen mestariksi. Kenialaissyntyinen juoksija on kovaa vauhtia juoksemassa. Ja 9 kilometriä noin 25-57 edelleenkin. 29 minuuttia alittuu ja tämä viimeinen kilometri noin 2.51. Joten 28.50 ennusteessa. Siinä kierroksella ohitettavia koko nippu. Numerolla 12 Jalasjärven Joni Hulkko tuli juuri ohitetuksi. Matti Räsänen jatkaa edelleen sinnikästä taivaltamistaan. Hän on jäänyt Korirista noin 80 metriä. Ja sitten Jussi Utriainen, joka nyt taittuu vetusuoralle, on puolestaan Räsäsestä suurin piirtein saman verran, eli noin 80 metriä perässä. Ja sen jälkeen ollaankin sitten jo aika iloisesti pudottu siitä, että kuka neljäntenä taivaltaa, kun miehiä on parisen kymmentä kaiken kaikkiaan matkalla, ja siellä on jo joitakin juoksijoita pariinkin kertaan ohitettu. Neljäntenä tällä hetkellä näyttäisi olevan Shundo IFn Obed Kippurui. Tässähän on vielä mielenkiintoisia lajeja illan mittaan tulossa. Muun muassa miesten moukariheitto, miesten 3000 metrin esteet. Joskin Jukka Keskisalo keskittyy näissä kisoissa tonni vitoselle. Mutta nuoria haastajia esteessä radalla ja sitten illan päätteeksi naisten 100 metrin aidat ja miesten 100 metrin aidat. Lajit, joiden alkuerä-suoritukset jo aiemmin nähtiin. Kello soitti Luis Korirille ja sehän on merkki siitä, että hänellä on jo viimeinen kierros käynnissä. Ja sitten on Matti Räsäsen vuoro lähteä viimeiselle kierrokselle ja hetken kuluttua myös Jussi Utriainen, 17-kertainen Kalevan kisojen mitalisti, lähtee samalle taipaleelle. 17-kertainen SM-mitalisti Utriainen. Mutta Luis Corrier on jo kääntymässä kohta loppusuoralle. 10 000 metrin urakka hänen osaltaan takana. Ennätys siis 28.07.34.
tänään juosta ennätyksistä. Tänään juostaan voitosta ja Suomen mestaruudesta. 23-vuotias Turun Urheiluliiton Kluiskorir hetken kuluttua ylittää maaliviivan. Ja siinä takana tuuletteli sitten numerolla 2 Miika Takala, joka viime vuonna juoksi SM-hopealle, mutta nyt nuo asiat ovat karkaneet häneltä kauas. Luiskorir ykkösenä maalissa ja Joensuun Matti Räsänen tulee kakkosena maaliin. Näin aika painuu hänellä hieman päälle 29 minuutin. Ja siellä taustalla jo näkyy keltaisessa paidassaan tässä näin Lahden Ahkeran Jussi Utriainen. 31-vuotias kestävyysjuoksija, hieman päälle 29 ja 15. Hänen aikansa Luiskorir 1, Matti Räsänen 2, Jussi Utriainen Kalevan kisojen 10.3. Ensimmäinen 3 kilometriä erittäin hidasta vauhtia, sen jälkeen Luiskorir teki oman ratkaisunsa. Veti todella tasaisella vauhdinjalo viimeisen 7 kilometriä, 2.50 molemmille puolille olevia kilometrejä. Ja se oli tänä päivänä kaikille muille liikaa. Kyllä, neljänneksi Ohde Kippurui. Ja näin. Pituuden karsinta, miesten pituuden karsintahan täällä on myöskin vuorossa vielä. Ja yksi avainkysymys kuuluu, että millaisessa kunnossa on tällä hetkellä Petteri Laks. Hänellähän tuli selkävamma muutamia viikkoja sitten. Ja nyt avainkysymys kuuluu, että onko hyppykunto niin sanotusti palautunut? Joo, Petteri isä ja valmentaja Kari-Pekka tuossa jututin ja puolitoista viikkoa on nyt ollut semmoista tilannetta, että Petteri on pystynyt kivutta juoksemaan, mutta hyppyä ei ole tehty ja se on se suuri arvotus. Ei myöskään täällä verryttelyssä ole hypätty, vaan vasta täällä ensimmäisen kerran ja jos selkään sattuu hypätessä, niin homma jää silloin siihen ja pistetään pakettiin, mutta jos hyppy sujuu kivutta, niin sitten edetään finaaliin ja lähdetään hakemaan tulosta. Ja keli ei ainakaan valitettavasti Petterin kannalta kovin suosiollinen ole, jos vielä tällaista liukasta mondoa pitää alustana käyttää karsintahypyissä. Joo, ja kun se nimenomaan vamma syntyi samalla tavalla, että vahan päältä pikkusen jalka luisti Lapuan eliittikisassa, ja niin onko aiheuttaako se jonkinnäköisiä pieniä pelkotiloja liukastaan taas kerran? Ja tässä on toinen sankari sitten kuvissa, jota myöskin tänään seurataan, eli Mikko Kivinen, jonka vasen akilles jänne on oireillut, ja hän on oikeastaan ihan samanlaisessa tilanteessa kuin Petteri Laks tässä. Tulee karsintaan katsomaan, kestääkö jalkahypät. Ja toisaalta pituudesta voidaan ottaa se vielä esiin, että ennen kauttahan jopa mietittiin sitä, että 3 suomalaisella pituushyppeellä olisi ollut mahdollisuus päästä arvokisoihin. Nyt on sitten pituushyppyvuorostaan kärsinyt tästä loukkaantumisesta. Näin on juuri, ja ennen näitä kisoja jo pitkä matka on menetetty. Hyvin hallikauden hypännyt Juho-Matti Pimiä, jonka polvi operoitiin. Hyppäjän polvi on vaivannut koko kesän, ja sitten loppujen lopuksi, kun paranemista ei ja kuntoutumista alkanut tapahtua, niin päädyttiin operaan. Ja tämä kausi on sillä paketissa. Miesten kuulan työnnön tuore Suomen mestari Tuomo Tihinen. Miltä tuo maistuu, ensimmäinen SM-mitali? No, se kyllä maistuu, voi sanoa, että enemmän kuin hyvälle. Hyvälle tuntuu, ei osaa muuta sanoa. Oliko itsellesi yllätys, että voitit? No, kyllä se voitto oli yllätys. Että tiesi, että sitten hyvin kun natsaa ja menee homma kohille, että se mitali on. Mitali on mahdollinen, mutta näin meni tänä päivänä ja se on tämmöistä välillä. Olosuhteet ei varmasti olleet helpoimmat kuulomiehille tänään. No, ei kyllä ollut, että se oli märkää. Sittenhän se tasoittui tuossa ajeen ja pystyi sitten magnesiumiakin käyttämään tuossa 1-2 kerroksen jälkeen, mutta kyllähän se vaikeaa oli. Mutta täytyy kyllä sanoa, että itsellä oli helppoa, että tossu piti ja kuula ei lipsahellu, että ei voi kyllä valittaa. Että. No, kuulan työnnön mestaruus tuli tänä vuonna alle 19 metrin työnnöllä. Taso ei ole sitä kansainvälistä luokkaa. Oletko sinä huolissasi Suomen kuulan työnnön tilasta? No, mä nyt tiedän. Se oli niin kulta-aikaa se 2000-luvun alaku, että kyllä siellä on nuoria tulossa ja uskon kyllä, että se taso sieltä nousee sitten, kun miehet pysyy terveenä ja näin päin pois, että en mä nyt sillä lailla huolissaan kuitenkaan. Toivotaan näin. Kiitos ja onnittelut vielä. Kiitos.